kärki kaksikko siinä. Hyvä, nää oli kilpasarjassa. Numeron järjestyksessä, niin kokonaiskisan kärjessä kilpasarja. Niin kuin kolmantena tässä. Niin taitaa olla se kolmikymppistä. Siellä viheltää kärki jo tullut. Stadin sieltä tullaan. Ei se kaukana ole tuossa. Kenestä? Näistä kahdesta ja tuosta punapaidasta. Onko se vielä tuo Uustinen siinä Pekka-Eijässä vai kuka tänään? On se, ne on ihan peräkkäin. Joo, ja se Pekka varmaan itse tuo. Hyvä, hyvä! Paina, paina! Kolmen nyt tuota, niin ihan kärkiporukka. Se on tämä 7-4 ajanomassa. Aika hyviä. Uustinen ja Pekka ottaa tuon edellä ajavan kilpasarjalaisen kiinni. Hyvä Pekka, jaksaa! Taro. Ei pitäisi kovin kauan mennä, kun Pekka tuli. Jaha, tämä onkin vähän näitä. Hyvä Pekka! Hienosti menee! Muut on jäänyt. Sieltä tulee Uustinen ja sitten tulee tämä 21, joka oli alussa kärkiporukoissa. Näin. Siinä mies. Kokonaiskisan kolman. Siinä. Vielä jaksaa! Hyvä Pekka! Paina, viimeinen lähtee! Ylivoimaisessa johdossa hyvin menee. Nyt voi jo naattia.
Hyvä Pekka! Ja sinne tulee kuntosarjan voittaja. Kahtolan Pekki, kautin sanonat. Näin hienosti. Sitten sillä suurilla pystyttynä yrittää maalle hienosti. Ja Keiro on pystynyt maaliin. Ah, sori. Numero 22, Kiepeli Velimaja. Elina-Maria Hongisto maan. Ja Elina-Maria Hongisto 3. Huomisella, huoltajilla, yleisöllä on ollut hieno paino ajalla kissaa järjestää tämmöistä. Kiitoksia. Ja sitten sen pidemmittä vätinöitä, niin rupeamme jakamaan palkintoja ja lähdemme samalla meiningillä, että naiset ensin ja siellä naisten elite, tiukkoja vääntöjä ja voittajaksi Heli Omas kappaaksi kumitiimistä. Toiseksi Hanna Konttinen voikkaa viesti. Ja sitten kolmanneksi päivän toisen kerran podiumilla. Tämä on harvinaista näissä kinkereissä. Käyvien tarmosta Anna Lahti. Sarjan tänään aikaisemmin päivällä kotiin ja nyt sitten vielä naisten elitestä pronssipytty. Ei vuoden päin. Ani. Onneksi on. Hieno ajatus. Näin. Ja jatkamme samalla kuin tuota Junnuinkin kanssa, että päivän voit tai kumpi sarjan voittaja saa aina tavarapalkinnon matkaa mukaan. Ja